Maastopyöräilyn suhteen elämä Whistlerissä luisti kuin rasvattu, mutta henkilökohtaisella puolella koen edelleen haasteita. Whistlerissa oli kesällä tapahtumia viikoittain musiikista joogafestareihin ja kiihkeästi odottamaani maailman suurimpaan Crankworks maastopyöräfestariin, mutta nekään eivät auttaneet, koska koin usein vahvaa yksinäisyyden tunnetta. Lauantai-ilta ja terassit notkuu porukkaa, mutta meidän se duunikaverit lähti kotia, kun ne on täällä niin kuin sellainen pidemmän aikaa asuneita. Ja meitsi nyt jäi tänne sitten vaan pyörimään ja haistelemaan viikonlopun meininkejä. En mä oikein tiedä, mitä mun pitäisi tehdä. Mennä tänne jonnekin terassille tutustumaan ihmisiin. Ei nyt ihan oikein tunnu, vaikka mä en enkään sillä niin kuin sosiaalisesti varautunut on. Niin en nyt siltikään niin kuin oikein potsita. Olin entisessä taiteilijaelämässäni saanut norkoilla baareissa kyllästymiseen asti, ja senkään puolesta ne eivät kiinnostaneet. Kolmikymppisenä krapulat olivat myös muuttuneet kammottaviksi, ja pyrin välttämään sellaisen hankkimista viimeiseen asti. Huomasin, että uusien ihmisten lähestymiskynnykseni oli noussut huomattavasti sitten 10 vuoden takaisten reissujeni. Olin muuttunut epäluuloiseksi, mutta siitä en tietenkään voinut syyttää ketään muuta kuin itseäni. Suomessa olin tottunut olemaan verbaalisesti kyvykäs, mutta nyt kun kaikki pitikin kommunikoida englanniksi, tunsin itseni täysin kädettömäksi. Tuntui, että small talkia syvempiin vesiin ei meinannut päästä millään. Aloin myös pohtia, veikö tämä YouTube-sarjan tekeminen liikaa aikaa ja keskittymistä sosiaaliselta elämältäni. Yritin toki myös nykyaikaisia lähestymiskeinoja, mutta niissäkään ei lykästänyt. En mä tajua, miksei mun tuu mätsee täällä. Saatika sitten kukaan vastaa mun viesteihin. Samaan aikaan pläräilin suomalaisten kavereitteni someja, jossa kesäsuomi festareineen ja kesämökkeineen näyttäytyi kauniimpana kuin koskaan. Tuntui käsittämättömältä, että olin päässyt maailman toiselle puolelle unelmeni paikkaan, ja saman tien aloin haaveilla Suomesta ja niistä asioista, joita olin kokenut viimeiset 30 vuotta kyllästymiseen asti. Whistler osoitti heinä-elokuun ruuhkissa olevansa Disneyland-maineensa peroinen ja pakeninkin kylästä muualle tuulettumaan aina kun oli mahdollisuus. Myös töissä tuntui, että ympyrät alkoi käydä liian pieniksi. Meillä oli tykypäivä, mutta silloin vaan maastopyöräiltiin. Ja joskus kerännyttiin illanviettoon katsomaan maastopyöräilyä telkkarista. Vitsi, että olisi ihanaa puhua suomeksi jonkun kanssa henkeviä, eikä vaan mussuttaa rallienglannin jollekin turistille jostain pyöräosista. Mistä tänään taas tuossa 12 tunnin työpäivän aikaan tuli mietittyä, että onko sitä elämästä tullut tehtyä ihan kaikki valinnat oikein, kun sitä on tuolla tuollaista parikymppisten vähän liian itseään tärkeänä pitäviä pyörämekaanikkojen pääaukomista kuuntelemassa ja saa sitten 10 € tuntipalkkaa. Että missä muualla sitä voisi olla tällä hetkellä, jos olisi tehnyt vähän erilaisia valintoja elämässä ja jossain kohtaa onnistunut. Kun sitä on niin kauheasti halunnut kaikkea, niin tässä sitä nyt ollaan sitten. Eniten mieltä painoi kuitenkin kaikkein läheisimpien ihmisten kaipuu. Mun kummipoika meni tänään ensimmäistä päivää kouluun ja tuli ihan hirveän ikävästä. Kun mä näin sen kuvaan, kun se lähti kouluun. Mä olin täällä. Se meni kouluun. Se on ehkä sälli, ketä mulla on kaikkein eniten ikävä täällä. Just asioista. Mä tajun, mistä se johtuu. Että kuusivuotias kummipoika on kaikkein tärkein tyyppi. Ketä mä
Kaipaa.